Mulla edelleen soihdut kovin vähissä. Ei se mitään, minä löysin jalokivi. Ammut flare. Joo, niin tässä kai pitää. Meinasin tappaa itteni flareganilla. Miten se on mahdollista? Ammuin tota hämähäkin seiti, mikä piti silttiblokkeja katossa. Aa, ja ne tuli ikään kuin niskaan sitten. Joo, ihan viereen. Ja niitä oli sen verran, että olisi saattanut kyllä henki lähteä. Wall creepereet. Well, what do you know? Hei, wall creeperit. Tossa. Holy shit, nähä hyppii! No, mikä sieltä pois. Aww, oh, that's unfortunate. Mistä niitä oli kaksi? Nyt niitä on yksi. No, itse asiassa näin on parempi. Multakin taisi vähän niinku loppua nyt nää. Soitut. Joo. Täällä olisi kyllä iso hämääkin luolla. Vähän kyllä kiinnostaisi tutkia tätä. Mä voin tulla sinne kaveriksi, kunhan mä saan nää demoja. Oh my god! Well, that was just a dandy. Thank god, että noitten spidereitten tuo intelligence ei oo ihan niinku tapissa. Mutta liikkuu aika pirun nopeasti. Sitä ne tekee. Joo, niin tekee. Eikä ne ota knockbackia kovin pahasti. Okei, okay, eli se on vähän vielä isompi tää hämääkin luulla. Jasso, siis se on, plus täällä on kaikkea. No. Onks niillä sitä seinää tuossa? Jos ne kävelee seinää pitkin, niin kyllä niillä on. Erinäköistä seinää. Ne ilmeisesti pystyy useamman näköistä pitkin menemään. Tota, mä kyllä ottaisin mieluiten ton vähän lähemmäs. Huiii! Uh-oh. I did not bounce. Miksi? Sehän meni vahvasti. Miten se Cloudin Apotle juttu meni? No kun mä käytin sen epähuomiossa heti alussa, sit mä ajattelin, että mä tarraan seinästä kiinni, mutta siinä kohtaa olikin seinässä just reikä ja... Mitä käytit alussa? Eihän se kulu. Niin, mutta siis se antaa vaan sen yhden hypyn per hyppy. Sä saat vaan sillä tuplahypyn, ei triplahypyn. Siis joo, mä luulin, että se Cloudin Apotle olisi ollut joku Featherfallin tapainen tai jotain, mutta joo, ei se ollutkaan. Mm. That it is not. Ah, demoniitti. Ja lima. Yeah. Speaking of which, käympä kävelyllä täällä ylhäällä, nyt kun täällä on päivä, niin just löysi vähän limanuljaskoita. Saisi geeliä. It's day. Mitä minä turhaan kiertelemään? Ostan kauppialta tortseja. Niin, jätä rahat sinne. Jätin. No sulla varmaan kyllä vähän menikin rahno. Tää on ihan perkele iso luola. En muuten osakkaat tortseja, ne maksaa ihan sairaasti. Tai no sairaasti ja sairaasti, 50 kuparia kappale, mutta kyllä sinne stackille tulee joku verran hintaa. Mother Slime on kyllä hieman jumissa tuolla. Ah. Cloud in the battle. Ai nyt säkkiä sait sen. Waterwalking potionet. 7 platinabaaria. That's nice. Löysitte talo sieltä vai? Joo. Kultainen arkku. Cloud in the battle ja 7 platinaa. Oli arvokkaimmat. Hetkinen, tähän tulee niskaan kohta tää Mother Slime.
Yes, geeliä. Kaksi geeliä. Sitten aika vähän. No. No. Get over here. No nyt pääsit tietysti. 18 torchi. Oh yeah. Happy days. Joo, ei toista päätä kyllä näy tuolla, että Reaper statue. Jotain taulu. Mutta mielenkiintoisesti generoitunut mökki. Se on vähän jotenkin pukanen näköinen. Mä löysin aavikkoa. Niin, no eipä me nyt olla paljon siellä sivussa käytykään. En ihmettelekään. Eihän me olla käyty edes korrutilla. Löysin arkun. Wow. Lesser Healing Potion ja tehdä kuparibaaria. Huhhuh. Aika kovis. Kyllä nää ne sun aarteet voi. Ja puinen bumerangi. On täällä jotain herkkutin vihreitä malmia. Se on ledia, koska se näyttää vaan tuossa valossa sillä. Rassulta. Oi, normaaleja tortseja, ihanat. Ei typeriä värisävyi. Copper coini. Onks tuo jotain, tuohan jotain ametisti. Sitähän se olikin. Tuolla on ainakin limaa aika paljon. Holy shit. Missä hemmetissä mun kaikki aseet on? Eiku bumerangi, se on tossa. Ha. Tää vähän meinaa lakailla välillä, kun vaihtuu koko ajan tausta. Näkee, jos sä päättää, että mitä taustaa tää mulle näyttää. Jop. Haha, oh yeah. Oh, näke. Tänne spavnaa hyvin porukkaa, kun tää on niin massiivinen. Yksittäinen luola. Oi, vieriväkivi ei sammaloidu. Käveli ansaa. 150 damagea otin. Joo, siitä tulee aika kivasti. Mutta tässä nyt ei oikein näykkää sitten. Tässäkö tämä sitten oli? Kolmekymmentäkuusi tortsia on. Mulla on 73. No sä ootkin sillä pinnalla. Yksi demoniitti on tuolla. Au. Ei vitsi, flairejä olisi kyllä pitänyt ehkä ostaa lisää. Mies, mulla on niitä vaikka kuinka paljon. Ei, no niin, niitä oli, mutta ne vähän niinku kuluu, kun ei ollut torchia.
Mä niin voisin tietysti vähän mainaus testata tätä. Mistä se meidän käytävä alaspäin meni? Mitä nyt täältä on? Siis paina tapia. Kahtelet. Zoomaa sitä pikkukarttaa vaikka tota ulospäin. Se on tosi kätevä. Millä sitä zoomata? Siinä ne napit. Viiva plussa silleen. Se pikkukartta. On merkki, miinus, plus. Niin, pikkukartta. Tarkoitat sitä isoa. Se on itse asiassa kätevämpi se pikkun. Koska se ei pässää sinne ees ja sille ei pässäilemällä. Tää on vähän lisää vettä tuonne alakerta. Siellä ei ole vielä tarpeeksi. Huhhuh, arvaa mitä löysin. No mitä löysin? Kuparia. Wow. Yeah, I know. It's amazing. Mitäs siellä ylällä? Ei tuo kivi ainakaan, se on joku ruukku. Älkää tiputelko mun niskaan mitä ansi. Kiitos. That would be just great. Siellä on lyijyä. Onko siellä jotain muuta jännää? Fuck! Minkäs sä oot lähtenyt? Sä oot lähtenyt tästä jonnekin tuonne oikealle. Oota second, me sopasta. Joo, siitä oikealle. Oikealle. Mä luulen, että mä oon mennyt sitä niinku vielä oikealle, ja siinä menee joku polku sen veden niinku oikealla puolella ja sit alaspäin. Joo. Sit vaan oikealle, siinä on mun poraaman reikä. Tää on vaan hämähäkkäjä. Joo, älä välitä niistä. Ai niin, se on aika iso luola, siellä saattaa olla hämähäkkä. Mulla on edes päässä, eli siinä alapuolella, niin mä vaan menin sitä läpi. Mut se on siellä suoraan ylös ja oikealle se reitti, siitä vaan. No mä oon tämä. Joo. Sit siinä on vähän isompi luola. Tuolla on demoniittia seinässä. Tän talon yläpuolella. Täh. Niin on. Tässä näin. Niin on. Ah, spawnas tyyli perkele minun sisään nuo tyypit. Lovely. I bring chaos with me. Toi on suht hupaisa, et noi syttyy tulleen kaikki. Hmm. Niin sillä tavalla niistä saa hyvin lähtemään partikkeleita alaspäin. Mikäs sä meinasit mennä? Mä vaan kahtelin tässä, tää saattoi jatkua tuonne. Katohan muuten tätä luolaa oikeesti tässä alapuolella. Tää on suht iso. Tässä ja tästä kannattaa mennä varovasti alas. Saaks noista jellyä? Hm? Ei kun glowstickkejä sai noista. Hm. Tää on tämmönen aika iso yksittäinen luola. Hyvin avoin. Sinne se vaan harmi vaan päättyy. Suora luola kyllä. Kyllä tuolla näkyy demoniittia ja meduusa tuolla seinän sisässä, että kyllä se jatkuu. Tai niin kuin jotain tuolla on vielä. Hetkinen, mä näin jossakin muuallakin demoniittia täällä lähistöllä. No tuolla suoraan oikealla on ainakin. Ups. Olisiko siellä vasemmalla jossakin? On. Vasemmalla on kans siitä niinku 45 asteen kulmassa alaspäin. No joo. Mä tiedän jaksanko mä mennä täältä sinne, mutta se on vaan yksi. Perhana. Pitääkö sinne sitten mennä vai? Tehokkaampi hakku olisi vähän kivempi. Oh, noin kaukana. Mä
Aina voi nopeuttaa prosessia. Mä tiedän nopeutukset, mutta tää hauskempaa. Hetkinen, dynamiitti on tehokkaampaa vielä. Tehän tehokasta toi on. Toivottavasti se yllättää. Squish! Siitä lähtee joten aika paljon tuota... Huh? You feel an evil presence watching you. Eye of Cthulhu. Tulee kohta. Tota, haluaisitko sä tulla tänne ja ottaa tota nää ja tota mennä tonne mestolle? Tekee paniikkipuulla plattaa sinne. Silmää varten pitänyt aktivoida joku suspicious looking eye. No just se. Trikkasit semmosen vai? Ei siihen tarvikaan mitään. Eikö sieltä varten pitänyt? Eihän se tullut itsestään. Kyllä tulee. Nyt tulee. Niin, 80 silveriä. Mä voin ottaa ne jopa talteenkin joskus. Oliko siinä kaikki? Joo, en mä tarvi, kun noin siis loputhan mä tuun, kun mä hukutan itteni vaikka. Hei jätkäät, moi! Oh, oh no. Don't hurt me, octopussy. Oh no. Oh no. Oikeesti mä hukun nopeammin, kun toi tappaa minut. Tuohan piraaja nyt syömään minun. Siis tahallaan kuoleminen on todella hankala tälle vihollisten kisseassa, niin kestää noin. Noni. Yikes.